Yhtenä päivänä tuli tuolta keisari Augustukselta semmoinen käsky, että se pannee koko maailman maksaan sille veroa. Kun ne verolle pantiin, niin tämä oli niille ensimmäinen kerta. Se tapahtui silloin, kun toi Kyrenius oli ton Syyrian maaherra. Kun kaikki alkoi mennä verolle ilmoittautuu, niin ne meni jokainen omaan kaupunkiinsa. Siksi tuo Joosefkin lähti tuosta Galileasta ylös menneen tuonne Juureaan, Raavirin kaupunkiin. Sen nimi oli toi Betlehemmi, kun se oli se Raavirin huonetta ja sukkuukin. Toi meneminen tuli siinä vähän kesselin aikaa, kun toi Mariakin oli juuri silloin viimeisilläs, mutta kyllä se silti lähti ton kihlattuusvölliin. Sitten kun oli päässyt sinne, niin toi Maria rupesikin jo pian siis synnyttämään. Se saikin sitten terveen pojan, se oli sille Eska Mukula. Sitten kun se oli sen kapaloinut, se pani se heiniin nukkuu. Ne oli joutunut talliin assuun, kun ei ole pääsee majatalloon, kun siellä oli niin ahdasta. Siellä seurulla oli paimenia yötyänsä lammaslaumaa vahtimassa. Ne paimenet peljestysi kauheasti, kun toi Herra enkeli seisoi niiden edessä. Herra valo rupesi kirkkaasti pallaa niiden ympärille. Enkeli rupesi sanoa niille, ettei niiden paimenen tarvitse sitä peljätä, kun se tuli vaan sanoon sille suuresta ilosta, jossa on hyötyä kaikki muutkin kansat. Teillä on tänään syntynyt vapahtaja, joka on toi Ristus Herra, Raavirin kaupunkissa. Siis se rupesi niille neuvoa, että tämä on niille merkki, kun ne ensin löytää majatalo, niin sitten tuossa tallissa on pieni mukula, joka on pantu siellä heiniin makkaamaan. Siinä yhtäkkiä sen enkelin kanssa oli aika liuta taivaallista sotaväkkeä, ne ylisti Jumalaa ja rupesi sanoa, kunnia Jumalalle tuonne korkealle ja että ihmiset maassa olisi sovus keskenäs, joita kohtaa hän kyllä hyvää tahtoa piisaa. Kun ne enkelit oli häipyneet paimenten tykköä tuonne taivaaseen, niin no paimenet rupesi meinaa, että ne lähtee Betlehemiin kattoo, mitä siellä nyt oikein on tapahtunut ja mitähän se Herrakin oli tullut niille oikein sanoo. Ne lähtivätkin vähän äkkiä sinne menneen ja löysivätkin Maria, Joosefi ja se mukula heinisää makkaamassa. Kun ne oli nyt tänne osanneet ja huomanneet tämän kaikki toreksi, niin ne rupesi kovaa muillekin selvittämään, mitä niille tuosta mukulasta oli tultu kertoa. Ketä oli siellä kuulemassa, ihmettelisi lujaa niiden paimenien puheita. Toi Marjakin pisti kaikki jutut tarkkaan mielees ja rupesi niitä jälkeenkin hunteeramaan. Paimenet alkoi palaa takaisin työhänsä, kyllä ne lujaa kiitti ja ylisti Jumalaa kaikesta holjasta, mitä ne olivat saaneet kokea. Siitä ne oli kans mielisäs, kun kaikki se oli näissä toteutunut, mistä niille oli tultu puhua.